Nikke on yksi, täällä on niinku 7 tappoa, mulla on 7 assistia. Osaat laskea, Vittu, Topi. Olen ylpeä Spell sinusta. pikkaa vielä. Tos Rikke pikkaa midi. No, se vois periaatteessa tulla midin tappaa sen jälkeen, kun me kuole sille. En mä nyt jaksa vittu. No, Ei nice. hätää. Ai. Ai joo. Oho, lagaa, nyt lagaa. Top bot! Ei hätää. Topi ei mene bottille. Topi on full bottista ekaksi ohi. Okei, Topi, sen sattuu kaikille, ei hätää. Ite kuolin botille, kun pelasin deathmatchia. Nikke. Se ois sama kun se ampui sittestä ohi pari kertaa. Ja miksi Bumbu on baseessa? Kun ette työ äskenkään plantasta, Oi vittu ei me neekeri plantasta poltti nytkään. minun saatana. Nyt me tunne ollaan ihan juut. Oo, Ginex, good song. Ei rystä P, ostakaa vittu Pidetään pistooli. korkea P. Joo, Nikke päkii. Meikä vetää munaa kolmanteen jalkaan tää menemään. Joo, mennään vaan nopee. Tää sua Julius, onks sul kevlarit? Tankkaa naatit. Tätä bottia tapettu. Siinä sitä ohjasi kannussa. Siitä Julius yksin. Hän on botti. Ei, me ykkösen 79 vittu. Ja sit Julius on Nikke yksin taas. Missä viime? Taisilla. Se on siinä... No ei. Miro pistelee saatana. Et Miro se otti vaan olisi yksi et hitto se sen olisi saatana. miksi Nikke äsken kuoli tuolle tyypille. Koska siitä ei ollut vedetty lovei, koska se ei pystynyt yksittämään. Topi, älä nyt inni sen mieti, me sain pistolin. Se on hyvä ase ja sillä, yhden Topi. yksikin. Ei kun olis... Tää sun Me ja päällä. tähän. Tähtää Sun ase näkyy siitä. Täällä on mitään seksuaalista merkitystä. Oi mitä vittu te pikat sillä? Se on ihan paska Nikke. Se oli loveilla. Ei Nikke sinä osaa yksin. Niin, häviti yksin talattu, mutta se ei osu. Vittu mikä timing. Nyt löytyi erittäin laadukas kuva. Vittu yksi on varmaan milli HP. Mikä vittu vaan yksi HP, vaan HP. Yksi on Heavenissä tai Gyatso lagaa, se ei toimi jonkun takia. Ei hätää. Ei mistä. Ui vähän siisti FPS 60. Ui vittu taas muu. Iri. Joo, ei Siitä tulee mitään tase. konetta. Te näit Topi sen. No nyt Topilo on aimbot VH, koodit VH. Onks tulee sit sieltä vissiin Missä olta... vituussa? P on ainakin yksi. V ja Q, konnettori mä uskoisin. Mistä voi valottaa? Me valotaan tuolta. Topilo. Ei se ollut ketään. Sitten tosta. Kattona mikä puolukee. Oi! Toppi pistelee. Olis myös mun takaa. Ammu ventti, niin se olisi mennyt ihan hämyyn. Mikä? Oi! Helppo S. Toppi pistää eissin vittu. Helppo S. Hitto toi Topi mouse movement oli niin golden. Saanko me se M4? Heitä minulle se Ota. mieluummin. Joo. Se on 08. No niin, sitä mikin vähän mieleen. Hyvä kun meikä vetää täällä 6 ja 12. Miksi sun Huhhuhu. Mitä se yrittää? Tää on homoseksi musta tuntuu. Se haluaa homoseks Niken kanssa. Kovat infot V. Midissä 1. Joo, en osunko edes kertaakaan. Osuin mä sen kerran 13. No mitä vittu? Muut menee niinku midiin, niin yksi juoksee B:lle ja jää kämppiin. Vittu toksikin kuulomaan. Katsoks kuka midi? Eiku mitään Mene- vittua mene me vei. ajatu, mitä helvettiä. Vittu paskakasat saadaan. Katsoisiko keskittäisin? Epäviettävä sukkaruussi tuli midi ja mut heitettiin nuppi. Tässä oli äsken pelaa, mutta ei oo enää. Nikke. No? Pitäisikö mä joku päivä armas käyttää nuupituuria? Joo, pitää Mitä kokeilla. helvettiä? Nice. Ikinä.